No niin, ilta jatkuu ja nyt on vuorossa kappale, joka on omistettu kaikille poikille ja tytöille. Tytöille, joilla on kolme miestä. Yhden miehen kanssa käydään täällä tanssimassa, toisen miehen kanssa rakastellaan ja kolmas mies kolmoa tyhmyyttä maksaa kaiken. Laulu on nimittäin. Se on nimittäin Minna. Omistettu teille kaikille. Kiitoksia. Todellakin. No niin, tässä tulee oikein mukava toivomus, mutta se tulee vähän myöhemmin. Ei ihan vielä. Ja täältäkin tulee lisätoivomuksia. No niin, seuraavaksi on toivottu kappaleita nimeltä Ajo lähtö. Otetaan se seuraavaksi. Auto alla, digipinnas, vaikka on
Hallinnaisen joukkojen on pitkä mies, mutta melko osaa voimistella.
on sillä pääsiolen sirapin, arjen kurisemmä Suomeen juolen. Ois mullakin yksi pieni asia, jolla voitin pieni puolustaa nimittäin. Onhan sen tämän suhteellisen kaunismies, ennen äijän tyylillä. Kaunismies, itselleni äärän puolas. Tämän on ravintola täynnä kaunita mieltä. Ja aina vaan kaunemasta löytämme tytön juo. Kaunismies, mutta tien aina hyvin kuin sä luulemme. Missä on? Kurttia varten oli meikä voimaa saattamassa. Ruos
kaikkeista kiinni, jotka vielä on tajuissa. Tässä tulee jatsoja, lämmäkö kättä, niin nyt on viikokilta tänne pilaa. Ei se mitään jouluksessa ole, pöydällä lauantumaan se, ja sieltä ei tilaa. Sekahaku nyt hyvä, että naiset olkaa aktiivisia. Ei tarvitse miehiä katsoa siinä.
kaikki kaipaa neulaa heilaa. Mutta sieltä kaipaa seuraa tarinaan. Ei näissä kapakoissa runoa, ei tarkka, pelkkää juopunutta puheessa. Tuo kasvat miesten huoneen edessä, joita tuijotaan, ei ne minun olla omaisuun. Yritä tajuta, mutta yksi se ei tässä sentään luovuttaa. Se, että sinä olet voinut mua joskus. Kaipaa milloinkaan.
pystyis rakastamaan paljon paremmin kuin hän. Oot hänessä vaivomaan mulle paljon enemmän. Yksi silmäyksistä sinä. Yeah.
Yöltä niin yleilemään. Ja
näin kerrättä tulee iltaisin. Ei lapsi pysty nokkomaan, koska nokkomaan tekee renkä ihan tosissaan. Jos känkkäränkä tulee ruokapöytä, mussut arusinoitaan. Ja ruoan se saa lasten suussa pahalta maistamaan. Paras, joka on. Paras, joka on. Paras, joka on.
kirjoittamaan timpanit käsivarteen tai joissain tapauksessa jopa rintoihin. Niin tai ehkä tisseihinkin.